No niin, täällä on 16 sarjan poikia, mitallisteja, eli Touko ja Aaro. Miten kuvailisitte tämän päivän kisaa? Voittaa voi aloittaa. No, aika rankkaa oli, että penkkaa löytyi ja puhtaasti piti mennä. Ei sitä hirveästi koukkoa kerännyt tekemään. Sitten, että sai Aaron kiinni siinä pitkällä välillä kasille. Ja sitten tultiin oikeastaan yhtä matkaa. Joo, mä vielä vähän koitin jättää sen, mulla oli kovempi kiire, kun Toukolla jo 2 minuuttia ottanut kiinni. Joo, kyllä se oli aika fyysinen ja kyllä siellä piti tarkasti mennä koko aika, ei voinut lähteä keuliin. Sitten tällaiset loppuun tämmöiset nopeet. Monttu vai Mäki? Mäki. Monttu. Kartta vai kompassi? Kartalla. Kartta. Makkara vai jätski? Jätski. Jäätelö. Kiitos ja onnittelut. Joo, kiitos.